Ciao, mä oon Simple Päiväpä ja tervetuloa Hunger Gamesien ihmeelliseen maailmaan. Me ollaan Mandeksa yksin. Mappi on Atstakan, Kitti on Brawler. Ei ku Kitti on näitä anteeksi. Ja me lähdetään lehille kai. Ei ku lähdetään mentäväksi, koska joo. Koska täälläkin on lehtiä. Mutta joo, siellä näkyy jo chesti, mikä me otetaan. Ja sieltä alkaa hirveä spawnkin heti. Me ei otetakaan sitä chestiä. Otan tosta noin. Toivottavasti nyt kukaan ei targettaa. Ja jos targettaa, niin voidaan tappaa se. Meillä on nyt kivi, joka meillä on. Jätän. Joo. Tää on Samitodin päkki. Mä en tiedäks teistä kukaan Samitod, mutta se on hyvä YouTubettaja. Mindlexin admin. Tekee harvoin Hunger Gamesia, mutta harvat ja hyvät kerrat. Nautin niistä. Okei. Okay. Nyt ei tarvitakaan. Meillä on muuten tappuja. Katsotaan, jos me saadaan tää alas. Okei, me todellakin saadaan se, koska yksi alas. Mä en näe, mistä me näette. Hei, mä haluun... Joo, tää Baked Potato ohjeen. Joo, siitä saatiin kaksi tappua. Joo, me näytti seuraava tyyppi. 75 blokkia niin tänne päin. Witch. Ja se on jotain 50 levelinen, jota meidän pitää varamme. Koska... Sä et voi tulla mitä vastaan. Esimerkiksi tankapi. Hiiri meni miten meni, mutta me saatiin se alas. Mä en tiedä mitä tuossa tapahtui. Näikö se niinku yhtäkin vaan pum. Ja toi ei johtunut mun aimista, vaikka noinkin päivän ekat ja päivän vikat. Mä en pelaa enää tänään, koska mä en jaksa. Mutta saatiin 32 blokkia. Kuka? Elmer. Joten joo. Hops, syödä. Mut joo, 44 blokkia. Missä päin se on? Se on tässä. Onko se on tuolla? Jaa. Siellä sinä vetelet iloisesti. Luulet, että pystyt minut tappamaan. Tiedätkö mitä? Yllätys. Et pysty. Ei kyllä kauhean kaukana oo. Se lähti nyt pakoon kyllä. Minne se meni? Niinku oikeas, minne se meni? 25. Se meni tästä ylös, koska se pelkäs. Mä olin paljon naa. Sotus. Mennään tappaa se. Se levii varmaan aika helposti, jos me päästäis selkään taas. Nyt se juoksee kyllä pakoon, ettei sen puolelle. Ja se on täysin tietoinen. Ollaan se takana. Tai ei se välttämättä täysin tietoinen. Jos se menee oikeasti niin. Joo. Oho. Siitä. Ruskaa pois. Just FX91 blokkia tänne päin. Varpaa sukivasta. Mutta uskonpas. Vaikka mulla oli hotbarissa toinen, mutta se on. Onko se tiimi? Te olette oikeasti tiimi. Onko se tiimi? Katsotaan. Tuli kauhean sen selkään. Mene pois. Mä en välttämättä meinaa halua tulla sun päälle. Mun supli. Mun supli, älä tuu tänne. Mene pois. Mä en välttämättä halua oikeesti mennä tuon päälle, koska se yrittää praulaa mut laavaa jotain. Katsotaas. Okei, se lähti pois. Kaikki on hyvin. Nyt me voidaan ottaa tää supi.
Sieltä tulee supli. Ei, on minun supli. Ai nimenomaan minun supli. Ja mun aina oli ihan pyllystys. Fightis. Mut joo. Saiko se sitä Iron perä? Ei, koska se on minun. Joo. Nää on viimeiset tyypit nää. Musmo. 100. Ei kun musmo tunni. 154 plungin päässä. Ei kun 151 plungin päässä. Tapattu, että ois musmoissa tappunut. Okei. Mennään tappaa se sitten. Koska se tappoi hienon ihmisen, jonka nimi on Mr. Umppe, koska se on omena. Koska on julo. Selvisi aika nopein. Olinkohan taas mitään mulle. Mennään rannalle. Äkkiä. Me voidaan enchanttaa siellä. Ja sinne me voidaan tehdä nää arvit tässä. Mennään enchanttaa sit kun mennään jääpaikalle. Joten nois. Katsotaan missä lähin. Katsotaan missä lähin. Saat 37 rikkiä, niin me voidaan heittää kaikki tuohon tähän. Joo. Sitten mennään spawnille. Katsotaan, että missä on jää. Se on muuten tuolla. Mennään enchanttaa sinne mun boy. Ja joo. Okei. Tää jätkä on varmaan aika hyvissä kamoissa. Joten rips. Kai tää on jää. Mä en katton yhtä. Rips. Enchantataan meidän kamatkin, koska se on sen verran kaukaa kuitenkin. 181 blokkia, mä 200 blokkia. Joten... Jolo. Eikö mitä? Tuolla. Kato, missä se enchanting käy tuolla. Se despawn on nyt tässä sama. Prottu. Joo. Prottu. Nice, prottu fullit. Sata 67 blokkia meistä tänne päin. 138 blokkia. Okei, me saadaan se varmaan alas aika lailla. Mun on 21 arvoja, eli me voidaan vaan bovata se kuolijaksi. Mä en ole vielä käyttänyt tätä bovia kertaa. Okei, se käy joku bovata, mutta... Mut se on vähän isompi levellinen kyllä varmaan kuin minä, koska silloin noin arrowit reilu. Mä oon ihan piru huonepovilla. Mä näin tolle, että silläkin olisi arroita. Mut joo. Oho. Mä oon ihan pirun huono bovilla oikeesti. Nyt osu. Joku vika hitti sulle. Mä ajattelin, että se hyppää suoraan sitä päin. No faktis. Joo, mä huomaan sun nimestä, että mikä sä oot. Okei, mulla ei aina arvetta. Jee, saatiin se alas. Väli tohon. Mä en voi kirjoittaa. Joo, kiitos kun katsotte. Painakaa peukutella, jos pidit tänään seuraavassa videossa. Ciao!